Tulevalle vuosikymmenelle näyttää siltä, että yhä laajemmin panostetaan kiskoliikenteeseen. Meillä on eri tasoilla poliittisessa päätöksenteossa asetettu hiilidioksidipäästöjen vähentäminen hyvin tärkeäksi tavoitteeksi. Se näkyy EU-tasolla siinä, että minkä tyyppisiä hankkeita halutaan ottaa EU-rahoitusavustusten piiriin, ja sitten se heijastuu sitä suoraan jäsenvaltioiden omiin investointisuunnitelmiin ja rahoitusjärjestelyihin. Se tarkoittaa sitä, että Suomessakin yhä laajemmin panostetaan investointimäärärahoja joukkoliikennehankkeisiin ja nimenomaan kiskoliikenteeseen. Ja sitten nämä tiivistyvät kaupunkikeskustat tietysti vaatii parempia joukkoliikenneyhteyksiä, ja niissä tämä raitiotietekniikka on ympäristöystävällisiä ja sitä kautta haluttu joukkoliikennemuoto. Pääkaupunkiseudulla on meneillään 2 pikaraitiotiehanketta, Raide Jokeri ja Kruununvuoren raitiotieallianssi. Suunnitteluvaiheessa on Kalasataman raitiotieyhteys Nihdistä Pasilaan. Sen lisäksi HKL:ssä on tehty mittava investointisuunnitelma 2020-luvulle. Siellä aiotaan investoida 1,8 miljardia euroa tämän vuosikymmenen aikana pääasiassa raitiotiehankkeisiin. No sitten on Espoossa on omat sisäiset suunnitelmat, jotka on ehkä vielä vähän jäsentymättömämmät kuin Helsingin alueella. Vantaalla ollaan päätetty lähteä tarkemmin suunnittelemaan raitiotieyhteyttä Oltamellunmäestä Avia-poliisiin lentoasemalle saakka. Ja siinä nyt ainakin suurimmat raitiotiehankkeet. Mutta sitten isona vaikuttimena tulee olemaan rautatieliikenne. Tiedetään, että valtio suunnittelee pääratojen kulkuyhteyksien nopeuttamisesta niin sanotussa Suomi-radassa Helsingistä Tampereelle, sitten Turun tunnejunayhteys ja sitten ehkä vielä tämä Itäradan parantaminen, jotka kaikki aiheuttaa tietysti merkittävää investointipainetta rautatietekniikkaan. Sen lisäksi meillä on vielä Pisara-rata, joka jo joku vuosi sitten saatiin suunnittelussa siihen valmiuteen, että rakentaminen oltaisiin voitu aloittaa, mutta silloin sitten poliittisessa päätöksenteossa sitten päädyttiin siihen, että hanke saa nyt vielä odottaa. Mutta hyvin lähellä toteutumista sekin hanke on, kunhan vaan päätökset tehdään. No näihin kaikkiin liittyy sitten vielä lisäksi muiden kaupunkiseutujen kehityshankkeet Turussa. Siellä lähdetään myös tarkemmin suunnittelemaan raitiotieverkostoa kaupungin alueelle, ehkä mahdollisesti sitten liittyen naapurikuntia siihen myöhemmin mukaan. Tampereen raitiotietä me ollaan nyt 3 vuotta rakennettu ja siellä on valmiusaste hyvin korkealla. Tässä muutama viikko sitten saatiin Tampereen raitiotietä testaamaan 70-luvulta peräisin oleva vanha raitiotievaunu, ja siellä nyt sitten mielenkiinnolla ajellaan ja katsotaan, kuinka vaunu sopii meidän raitiotieverkostolle.